Me ollaan Oulun yliopiston kauppakorkeakoulun pienryhmäohjaajia. Pienryhmäohjaaja tehtävä ohjeistaa uusia fukseja yliopiston elämään. Tsempataan ja tuetaan teitä. Me soitetaan onnittelupuheluita uusille fukseille. Meillä on tosi aktiivinen orientaatioviikko, että meillä on paljon tapahtumia, missä päästään sitten tutustumaan proitten ja fuksien kesken. Mutta me myös huolehditaan, että teidän opinnot lähtee sujuvasti käyntiin. Ehdottomasti uudet ystävät ja omat proot. Hyvä ryhmähenki ja hauskanpito täällä Oulussa. Huikeat tapahtumat ja nätit fuksitytöt. No mä ootan sitä, että pääsee pitämään hauskaa teidän uusien fuksien kanssa täällä Oulussa. Omiin fukseihin tutustumista. Just sua. Älkää ressutko liikaa, kauppiksessa on vaikeinta päästä sisään. Mun mielestä kannattaa kyllä rohkeasti lähteä vaan sieltä kotikaupungista vähän kauemmas opiskelemaan. Tsempatkaa nyt, se tulee olemaan sen arvosta. Ei täällä Oulussa oikeesti niin kylmä mitä väitetään. Oulussa on parhaat proot! Nähdään syksyllä Oulussa!